Moikka moi, Vevovi tässä. Haluan näyttää tänään yhden Excel-tempun, mikä kaikkien Excel-käyttäjien pitäisi osata, nimittäin automaattisen täydyn Flash Fill. Tämä on todella siisti temppu ja voi helpottaa Excelin käyttöä aivan mielettömästi. Siinä nimittäin otetaan Excelissä dataa ja annetaan Excelin automaattisesti purkaa se data meille useampaan sarakkeeseen tai yhdistellä useampaan sarakkeeseen. Tällä tavalla voidaan tehdä vaikka mitä. Esimerkiksi jos sinulla on vaikkapa sähköpostiosoitteita, voit poimia niistä nimet ja sukunimet ja osoitteiden loppuosat erikseen. Tai jos sinulla on etunimiä ja sukunimiä, voit yhdistää ne vaikkapa sähköpostiosoitteiksi. Voit toki yhdistellä ja erottella täällä kaiken näköistä muutakin. Katsotaan hieman, miten tätä käytetään. Ennen kuin asiaan mennään, muista käydä tilaamassa kanavani. Kun lähdet seuraajaksi, niin tällä tavalla saat uusia videoitani aina omalle etusivullesi. Ja kannattaa tietysti muistaa tykätä tästä videosta. Se auttaa kanavaani huomattavasti ja muutkin pääsevät sitten näkemään opetusvideoita. Mutta lähdetäänpä asiaan. Näin voit Excelissä käyttää automaattista täyttöä, joka on ominaisuus, mikä kaikkien ehdottomasti pitää tuntea. Tässä on minulla taulukko, missä on sähköposteja. Nämä sähköpostit ovat luonnollisesti satunnaisgeneroituja, eli ette näe täällä oikeita tietoja. Päätän, että tarvitsisin nämä etunimet ja sukunimet tästä taulukosta ottaa talteen. Syötän tänne sukunimet käsin. Ja samaten etunimet. Esimerkiksi tässä ensimmäinen on nimeltään Zane. Kirjoitan tähän Zane käsin. Lähden kirjoittamaan seuraavaa nimeä, eli Camden. Mutta K-kirjaimen kirjoitettua, niin Excel tajuaa, mitä olen tekemässä. Ja kuten huomaatte, ruudulla ilmestyy haamukuva siitä, että onko tämä oikein. Jos tämä ei ole oikein, jatkan kirjoittamista, jolloin Excel korjaa tätä ennustusta. Mutta tässä tapauksessa tämähän on nimenomaan oikein. Sitten painan Enteriä ja näin olen purkanut kaikki etunimet. Puran sukunimet samalla tavalla. Syötän tänne ensin Gomez. Seuraavaan lähdemme syöttämään Hughesia. Ja Excel taas huomaa, että jaa, tuostahan tässä on totta kai kyse, ja täydentää nämä nimikkeet. Kas näin. Tämä toimii myös toiseen suuntaan. Jos poistetaan vaikkapa nämä alkuperäiset sähköpostit tästä ja sanotaan, että minulla on nämä tiedot tästä, haluaisin yhdistää ne sähköposteiksi. Kirjoitan tästä yhden esimerkin Excelille. zane.gomez@yritys.jotain. Esimerkiksi company.com nyt tässä vaikka. Painan Enteriä. Kun lähden seuraavaan syöttämään, ehdin kirjoittaa taas K-kirjaimen, jolloin Excel huomaa, mitä olen tekemässä, ja näyttää minulle haamut, mikä olisi hänen ehdotuksensa. Taaskin, jos tämä on väärin, minun ei tarvitse hyväksyä sitä, vaan jatkan kirjoittamista, mutta koska tämähän on oikein, painan Enteriä, ja siinä on sähköpostiosoitteet kaikille tässä koko taulukossa rakennettuna samalla tavalla. Palataanpa tähän menetelmään hieman tarkemmin ja katsotaan, miten se toimi. Tätä menetelmää käytettäessä on muutama tärkeä asia. Yksi niistä on se, että sinun pitää työskennellä ylhäältä alas. Kun lähdin tässä täyttämään alun perin näitä etunimiä, ja kirjoitin ensin tämän Zane tänne, seuraavana en saa mennä kirjoittamaan Gomezia, vaan minun pitää mennä alaspäin. Automaattinen täyttö toimii niin, että niin kauan kun työskentelen ylhäältä alas, Excel seuraa mitä olen tekemässä, ja jos se huomaa kaavan tässä, se täydentää sen tällä tavalla. Jos kuitenkin työskentelen en ylhäältä alas, vaan vähän sivuttaen, esimerkiksi kirjoitan Zane, sitten kirjoitan Gomez, sitten kirjoitan Camden, sitten kirjoitan Hughes. Huomaamme, että automaattinen täyttö ei tee yhtään mitään. Tässä olen työskennellyt väärin, olen vaihdellut sarakkeessa toiseen. Se mitä minun pitäisi tehdä, on kirjoittaa ensin Zane, sitten kirjoittaa Camden, eli pysyä samassa sarakkeessa. Sarakkeessa ei saa myöskään mennä edes takaisin, eli yhden kirjoitettuani menen alaspäin, en ylöspäin tai jonnekin muualle, jatkan samaan suuntaan. Pienen huomautuksena Excel-taulukon pitää olla myös tallennettu Excelin uudempaan XLSX-muotoon, eikä vanhaan XLS-muotoon, jotta automaattitäyttö toimii. Katsotaanpa monimutkaisempi esimerkki. Tässä minulla on viinien myyntitaulukko ja minun pitäisi muodostaa tuotekoodit tästä. Tuotekoodi muodostuu niin, että otetaan ensin isolla kaksi ensimmäistä kirjainta viinitilasta, BE Bellevuestä. Sitten kaksi ensimmäistä kirjainta isolla nimikkeestä. Sitten alaviiva, ensimmäinen kirjain alueesta pienellä, alaviiva, vuosi ja viiva ja ensimmäinen numero vuosi neljänneksestä. Tässä kun lähden seuraavaa täyttämään, Excelin automaattinen täyttö ei vielä ole ihan kartalla, kuten huomaamme, se täyttää minulle tämän väärin. Eli joudun kirjoittamaan tämän seuraavan vielä käsin. Syötän tänne sopivat arvot. Kolmannen kohdalla tässä kohtaa Excel huomaa, mitä ollaan tekemässä. Hyväksyn Enterillä ja kas näin, tämä monimutkainen tuotekoodikin on tässä tehty. Esimerkiksi katsomme näitä alempia. Tässähän on Walhorn WA, Andaportta siitä AN
P pohjoisesta, 2006 tuolta vuosiluvusta ja numero 3 tietysti vuosineljänneksestä. Eli Excel osasi yhdistellä automaattisella täytöllä vaikka poimin tietoja sieltä sun täältä. Automaattinen täyttö on tällä tavalla fiksu. Se osaa täyttää ja yhdistellä tietoa, purkaa tietoa ja tehdä paljon muutakin. Tämä vaikeampaa ei ole käyttää automaattista täyttöä. Voit sen avulla erittäin helposti yhdistellä ja purkaa dataa Excel-taulukoissa. Ja koska se ei vaadi minkään napin painamista ruudulta, tämä ei ole mitään muuta kuin työtapa. Lähdet vaan työskentelemään ylhäältä alas, ja jos teet jotain kaavamaista, Excel huomaa mitä olet tekemässä ja tarjoaa täyttää sen puolestasi. Jos Excelin ehdotus on väärä, jatka kirjoittamista. Jos se on oikein, hyväksy enterillä. Tästä on erittäin paljon apua ja suosittelen kaikkia opiskelemaan tämän toiminnon Excelistä. Me voimme kiittää ja kuittaa.